Paradoksi ärsyttää sitä, joka luulee tietävänsä, mutta se on viisauden lähde sille, joka tietää luulevansa. Olemme kadottaneet yhteyden siihen elämän viisauteen, joka liittyy syvään elämään. Meistä on tullut sukupolvi, jolla ei ole syvyyttä. Olemme katkaisseet yhteyden vanhoihin, niihin, jotka tämän elämän viisauden loivat, koska he sitä vielä tarvitsivat. Olemme näin katkaisseet yhteyden omaan menneisyyteemme. Meistä on tullut nuoruutta palvova sukupolvi, joka ei enää osaa nähdä mitään arvokasta vanhassa. Menettäessämme yhteyden menneisyyteemme, menetämme yhteyden sillä olevaan viisauteen. Sukupolvi, joka on katkaissut yhteyden menneisyyteensä, menettää myös tulevaisuutensa. Tämä kirja on kutsu syvempään elämään, sinne, missä kaikki on totta. Sinne, missä meidän todellinen identiteettimme, sinne, missä meissä on Jumala. Syvässä elämässä odottaa seikkailu. Seikkailuun pääsee osalliseksi vain se, joka opettelee olemaan hiljaa. Matka mielekkyyteen kulkee hiljaisuuden ja pysähtymisen kautta. Matkalle pääsee se, joka pysähtyy.